viileitä torstaita vaan kaikille ja se on hela torstai. Se tarkoittaa, että se on osalla vapaa päivä tänään, osalla ei. Ei ole vapaa päivää tänään. Niin kuin allekirjoittaneella tässä ei ole mitään vapaa päivää. Kun osalla taas on vapaa päivä, niin allekirjoittaneella ei ole. Mutta odotaan tästä. Kun kylläpä sihahti. Pitää ensiksi tää korkki heittää tästä helvettiin. Noin, korkki pois. Ja nyt voi ryypästä. Aika hyvä tää Prima Carpalo. Kun Tokmanilta sai 24 päkki. Ajatelkaa, 24 Prima Carpalo 8 €. Eli 2 kertaa 12 päkki 8 €. Ei oo paha hinta, kun ne tätä nyt 0,33 litran tällaista Prima Carpalo suottaa ihmisille. Ja vielä joutsen merkitty vielä. Vielä joutsen merkittykin sitten. 10 senttiä pullosta saa. On kyllä huikea. Ja vielä kun on semmonen, kiitos vaan lahjoittaneelle kylmäkuulerista, on se taas käytössä. Kylmäkuuleri on käytössä. Joo, tulin tähän parvekkeelle, mutta tässä parvekkeella niin aika rapiat nämä ilmat nytte. Ei ole. Aurinko lämmitä. Näin. Osalla vapaa päivästä. Ei lämmitä aurinko, kun on tässä parvekkeella, niin ei lämmitä. Tuntuu, että tässä tarvitsisi talvitakkia laittaa niskaan tai villapaitaa päälle. Kun nämä on sen verran viileitä, että kyllä voi olla villatakkia, villapaitaa ja noita villasukkia jalassa, kun on niin rapiat tää ilmat tässä, että oikein vidulla karauttelee, kun tässä istuskelee. Kun mä ootin, että aurinko olisi lämmittänyt tässä niin, että oikein hiki, että oikein kuuma tulee. Tai ei paista aurinko. Näin se menee. Kyllä kylmä on. Kyllä on kylmä. Täytyy mennä sisälle, kun tulee niin pirun kylmä tässä. Että ei tässä ole mitään järkeä olla täällä kylmässä parvekkeella. Hitto, tässä tulee liian kylmä tulee. Joo, kyllä minulla karauttelee. Juu, en mä viitti ottaa itteni kipeäksi tässä kylmässä, oleskella kylmässä, että kipeäksi tulee. Näin se vaan menee. Kipeäksi tulee. On siellä niin rapea toi ilma, niin vedatkaa se hetki, kun saadaan tänne vähän valoa taas kansalle, jotka pimeydessä vaeltaa. Niin tule ne, hae ne kahvit, kun ei kaikkia saa kerralla käsiin. Joo, kun ihmisen kantokyky on niin heikko, että se ei pysty kantamaan kauheasti mitään. Nytkin kun mä kannan nää kahvin ja tän ja juomapullon, tän vissypullon, niin mulla on kädet täynnä. Mulla on kantokyky 0, silloin mulla on kädet täynnä. Muuta mä en pysty kantaa. Kahvikuppi ja juomapullo ja mulla on kantokyky on ihan täynnä. Muuta ei pysty kantaa. Näin se menee. On se kyllä jännä, että toi... Eikö se nyt lähde toi valo pois tosta? Nyt lähti. Niin tarkoitan, että ihmisen toi tavaran kuljetus käsissä on aika olematon. Se on aika olematon, mitä ihminen pystyy käsissä kantamaan tavaraa. Se on aika olematon. Jos otat kahvikupin, niin sulla on yksi käsi mennyt jo. Sä otat kahvikupin käteen. Näin. Nyt sulla on yksi käsi mennyt jo. Sitten on vaan yksi käsi enää. Ja sitten jos otat jonkun muun tähän, vaikka mä otan nyt tämän kännykän tähän. Nyt mulla on kahvikuppi ja kännykkä. Ja mun niin kuin tavaran kuljetuskyky on nyt loppu. Nyt se on loppu. Enempää en pysty kantaa mitään. Mä pidän puhelimen ja kahvikupin. Mä en voi muuta kantaa enää. Nyt mun kantokyky on loppu. Kyllä pitäisi enemmän pystyä kantamaan kuin joku hikisen kännykän ja kahvikupin. Kyllä pitäisi enemmän pystyä kantamaan tavaraa käsissä. Mutta kun ei vaan ole ihmiselle suotu enempää sitä niin kuin tavaran kantokykyä. Näin se menee. Et jos otat kahvikupin, niin käsi on täynnä. Jos otat kännykän, niin sä et voi kantaa mitään. Näin.
jos joku kysyy, että voitko jeesaa kantamisessa, niin sit sä voit sanoa, että ei pysty, kädet on täynnä, ja sit sä esität, että sulla on kädet jo täynnä, kun sulla on kännykkä ja kahvikuppi, ja saat ihan, että sulla on kädet täynnä, et sä pysty kantaa. Sulla on kädet täynnä, ei voi kantaa, kädet on täynnä. Näin se menee, mutta ei siitä sen enempää, onpahan se nyt sanottu se asia. Mutta joo, katsotaan sitten. Nyt sitten, mikäs tämä tarkistan täältä ylhäältä, niin Eurooppa-päivä on tänään, 9. päivää. Se on Eurooppa-päivä sitten tänään, Eurooppa-päivä. Joko olet äänestänyt tiettyä poliitikkoa tuonne EU-komissioon oikein huikeille palkoille? Oletko sinä halunnut tietyn henkilön kunnon rahallisiin palkintoihin? Mä mietin sitä, että pitäisikö äänestää Teuvo Hakkaraista. Sitä mä mietin. Näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää. Tulipahan se nyt luikautettua. Näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää. Katsotaan, miten torstai etenee tästä sitten, vai eteneekö se torstai yhtään mihinkään. Tänään on hela torstai ja se on osalle vapaa päivä ja osalle ei. Vähän niin kuin tuosta tuli mieleen tuosta, onko se nyt toi... Se on kummeliin lihakseissa luodeissa, missä onko se nyt se Jukka Emil Vanaja, sen Vanaja sanoo, että minulla on huomenna, niin kuin se sanoo sitä edellisenä päivänä, kun tarkoittaa nyt tätä helatorista, että minulla on huomenna vapaapäivä, teillä ei. Näin se sanoo sen siinä, se Jukka Emil Vanaja. Sitten ne kysyy sitä, siinä yhdessä kohdassa ne kysyy sitä, että anna se osoite. Se on Samulinkatu 7. Työkää donitseja tullessanne. Mä muistan nää niin ulkoa, kun mä oon kattonut sen niin moneen kertaan, niin mä muistan melkein replikit ulkoa, mitä se Vana ja sitten mitä ne muut siinä puhuu, niin mä muistan nää replikit melkein ihan ulkoa, kun mä oon niin kummelia kattonut. Ja mä oon niin fani, että mä tiedän nää replikit ulkoa. Näin se menee. Erittäin hyvin sanottu siellä perällä. Näin se menee. Mutta joo. Näin se menee. Tänään olisi sitten osalla vapaa päivä ja osalla ei. Mutta ei se mitään. Katsotaan mitä me keksitään. Näin hela torstaille sitten. Näin se menee. Mut joo, mietitään sitten, että mitä tässä touhuillaan. Mutta joo, hyvä. Joo ja ai niin. Hitsi, mä näin jonkunlaista unta, mä näin. Ja... Mulla oli laittanut herätyksen niin, että mä nukkusin vähän yli 9 tuntia. Mutta en mä saanut 9 tuntia nukuttua. Vain 8 tuntia 15 minuuttia. Vain 8 tuntia ja 15 minuuttia sain nukuttua. Näin. Noin. Eli 8 tuntia 21:36 nukkumaan ja 06:01 mä heräsin. Minuutin yli kuusi mä heräsin. Mutta mä yritin nukkua siihen herätykseen. Mutta en mä saanut oikein nukuttua sitä enää, kun mä katoin kelloa, niin se kello oli minuutin yli kuusi, mutta en mä saanut enää sitä nukuttua sen jälkeen enää. Ja 2 kertaa yöllä herännyt. En mä nähnyt unta kuin 53 minuuttia. Syvää unta olen nukkunut 2 tuntia 12 minuuttia vain syvää unta, mutta ajatelkaa sitä. Kevyttä unta, jopa 5 tuntia 10 minuuttia. Mä olen nukkunut niin kevyesti 5 tuntia ja 10 minuuttia päälle. Ja syvässä unessa ollut vain 2 tuntia ja 12 minuuttia. Semmoisen tietyn elokuvan verran. Joka kestää semmoisen 2 tunnin elokuvan verran olen ollut syvässä unessa. Ja siitä olen nähnyt melkein tunnin pituisen elokuvan olen nähnyt siitä unia. Mutta muuten mä olen nukkunut niin kevyesti 5 tuntia.
Melkein 8 tuntia nukkunut kevyesti. Melkein 8 tuntia. 2 tuntia. 5. Melkein nukkunut koko unen nukkunut kevyesti. Mutta en ihan, mutta 5 tuntia, se on aika hurja määrä nukkua kevyesti. Ajatelkaa, nukkua kevyesti 5 tuntia, yli 5 tuntia, 10 minuuttia nukkua kevyesti, niin se ei tee ihmiselle pitemmän päälle hyvää nukkua noin kevyesti, vaan se pitää nukkua raskaasti. Sen pitää kunnolla nukkua, eikä ei nukkua kevyesti. Ei kevyt nukkuminen oikein ole mistään kotoisin, vaan se pitää nukkua raskaasti, että se nukkuu kunnolla. Ei se ole semmoista, että sä vaan yrität oot muka sängyssä. Sä muka olet sängyssä, mutta sä et nuku. Sitten jos ihmistä menee katsomaan, nukkuuko hän, niin se nukkuu, mutta todellisuudessa se ei nuku. Vaikka se näyttää, että se nukkuu, niin se ei todellisuudessa nuku mitään. Niin se pitäisi nukkua. Nyt toi kevyt uni on aika... Mä en tiedä, miten se on tullut noin huonosti nyt, ettei uni tuu millään. Tai tämmönen kunnon uni, että raskaasti nukkus kunnolla. Mulla on pitkään ollut toi, että nukkuu vaan kevyesti. Mutta joo, pistetään spillit pussiin ja mä heitän videot linjoille ja ruvetaan tästä sitten ihmettelemään helatorstain vapaapäivää. Mitä meinasit tehdä, kun on helatorstai? Näin se menee. Helatorstai on sitten ja sitten on helatorstai, sitten on perjantai työpäivä. Tai osa on ottanut sen vapaapäiväksi sen takia, että on perjantain, kun on helatorstai vapaa. Niin sitten halutaan perjantai vapaaksi, että saadaan pitkä viikonloppu. Että ei tarvitse tehdä sillä, että on helatorstai vapaa. Mutta sitten taas perjantai on työpäivä, sitten alkaa taas viikonloppu, niin se on hyvä saada se perjantaikin vapaaksi, että tulee vähän pitempi viikonloppu. Näin se menee. Se helatorstaus, näin se menee. Mutta ei sitä, en saada sitten, en siihen juutakaan jaata. Mutta joo, nyt pistetään pillit pussiin ja mä nopeasti laitan tosta toiset kakkulat pielle ja mä katon tosta. Nopeesti vaan tähän äkkiä. Ihan nopeesti tsiikasen tosta. Kun tää oli nyt mulla valmiina kaikki täällä. Kaikki mulla on täällä näppärästi. Mulla on täällä kaikki nyt valmiina nopeesti, niin mä voin tähän heittää. Mä pystyn tähän nopeesti pystyn suorattaan tähän, kun se tulee aika nopeesti tää, kun mä laitan. No, mistäs mä pystyn kattoon? Joo. Siellä pitäisi tulla vettä nytte. Mahdollisesti pitäisi tulla nyt vettä 9 asti. Mahdollisesti vettä tulla 9 asti. Sitten sen jälkeen ei tuu vettä. Ilma ei oo ku. Me päästään vaan tuossa päivällä päästään 8 asteeseen. Muuten on 10. Mikäs se perjantain tilanne on. No, siellä pitäisi tulla aamusta 8 aamusta 00-05 vettä. Noin pitäisi tulla vettä. Sitten tauko, hetken vettä ja sitten pitäisi vähän aurinko paistaa perjantaina. No lauantaina pitäisi sitten ulkoilla, jos se pitää paikkansa, että lauantaina pääsisi ulkoille. Silloin aurinko paistaa kunnolla, että pääsisi ulkoilleen kunnolla. Jos aurinko paistaisi lauantaina mukavasti, niin katsotaan sit, jos en vielä lupaa mitään, niin mä yritän katsoa ton meikäläisen skuutin, jos sillä tekis jo lauantaina nyt tämän vuoden ensimmäiset skuuttelut, tekis laittaa sen lataukseen sillä, että se olisi akku olisi ladattu, niin lauantaihin mennessä, jos sit nyt on sillä, että lauantaina heittäisi ensimmäisen skuuttelun,
Joo, tuossa lauantaina. Sitten mä tarkistin meikäläisen skuutin, kun tulee ne uudet säännökset, että skuuttiin tarvisi liikennevakuutuksen, mutta mä tarkistin skuutin. Meikäläisen skuutti painaa 15 kiloa ja kulkee 20, tasan 25, niin se ei tarvitse liikennevakuutusta, kun se ei paina yli 25 kiloa, ei kulje yli 25, ei kulje kahta. Meikäläisen skuutti, mikä meikäläisen on toi skuutti nyt, se ei paina yli 25 kiloa, eikä kulje yli 25 kiloa, tai ei kulje yli 25, vaan se painaa sen 15 kiloa, se painaa sen 10 kiloa vähemmän kuin se on. Jos se painaa yli 25 kiloa, niin silloin pitää olla se vakuutus, ja sit jos se kulkee yli 25, niin silloin pitää olla vakuutus. Mutta jos se painaa 15 kiloa ja kulkee tasan 25, niin ei tarvitse mitään vakuutuksia. Se on hyvä, se on hyvä. Mutta kypärä pitää olla päässä. Silloin kun ajetaan skuutilla, niin silloin pitää olla kypärä. Kypärä pitää olla, kun ajetaan skuutilla. Muistakaa, ne jotka ajelette, niin käyttäkää pyöräilykypärää, kun skuutilla ajelette. Kun mä oon nähnyt niin monia siellä seikkailee aikuisia, lapsista aikuisiin, ei käytä kypärää, kun ne skuutilla menee. Suosittelen laittamaan sen kypärän päähän, kun skuutilla menette. Niin ei tule sanomista. Näin se menee. Mutta jos me lauantaiksi, kun aurinko paistaa, niin jos me silloin saatais pieni skuutteiluajeluvideo tämän vuoden ensi tyypitys skuutista, jos me silloin saatais vähän skuuttiajelua. Mutta katsotaan miten me saatais se toteutettua. Niin ja sitten olisi ollut tuolla, sit Lidlissä olisi ollut tarjolla polkupyörän tasku, mihin laitetaan kännykkä siihen polkupyörätaskuun sillai, ja sitten se tulee paremmin kiinni sinne polkupyörään, mutta mulla on se kännykkätasku, mulla on semmoinen, mikä on lahjoitettu mulle kauan aikaa sitten, mutta siinä on alla teipit, siellä on noin tarrakiinnitykset, mutta tämä olisi ollut vähän parempi 6 eurolla, pikkusen parempi se kiinikesysteemi, pikkusen parempi. Mutta joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin se olisi ollut pikkusen parempi se kiinike, se mikä tulee polkupyörään kiinni ja mihin kännykkä tulee, niin se olisi ollut parempi kiinike, se pysyisi paremmin siinä, ettei se vaan lähde pyörähtää sitä irti se mihin kännykkä tulee, niin se voisi olla hyvä. Mä en ostanut sitä meinaa, mitä mä videolla näytin siitä, niin mä en sitä ostanutkaan. Mä päätin, että en minä ostakaan sitä, vaikka se 6 euroa olisi ollut, mutta mä päätin, että mä en ostakaan sitä. Niin en sitten ostanut polkupyörään sitä. Sitä, mihin kännykkä tulee, siihen etutankoon tulee kännykkä, niin sitä en sitten ostanutkaan. Mut joo, ei sitä tullut ostettua. Näin se menee. Joo. Että sillä. Mutta joo, ei tässä mitään nyt. Kaikki on ihan 5/5. Mitä mä nyt antaisin arvosanan tälle juomalle? Mitä mä antaisin tälle arvosanan tälle juomalle? Ihan juotava. Kyllä tää nyt ainakin 4/5 on. Joo. Raikas karpalon maku tulee tästä niin 4/5 ainakin. On tää kyllä huikee. Ja kylmänä tää on 5/5, kun sen ottaa tuolta kylmäkuulerista, kun otetaan karpaloon. Niin on se kyllä. Ja iso kiitos lahjoittaneelle kylmäkuulerista. On se vaan huikee. Täällä se vaan on sitten kunnossa toi kylmäkuuleri. Että haluatteko te katsoa sitten? Katsotaan kylmäkuuleriin sitten tästä näin. Niin täällä se kylmäkuuleri on sitten ja se on ihan täynnä juomia, kun aukaisee tollain. Niin juomia siellä on. Joo, kansi kiinni, omaiset on nähneet niin, ettei kylmä karkaa sieltä. Niin siellä on juomia. Oikein runsaasti
on siinä niitä juomia ja sieltä sinne sitten hommataan vähän ekstra juomiakin sitten lisukkeeksi. Jotain ekstraakin sinne hommataan tässä jossain vaiheessa tai muitakin juomia. Mutta nyt siellä on tommoset juomat nyt tuolla kylmäkuulerissa on, mutta mulla olisi ollut tossa, mulla oli tossa, vedotkaa. Niin, mä en sitä sanonutkaan. Mulla oli tässä jatkis. Ja mulla on kylmäkuulerissa kans tämmönen pää. Niin mä yritin laittaa tätä tällaista johtoa tähän jatkikseen kiinni. Niin. Niin kuin sanottuna, niin ei tämä moholo tekisi meni ehkä leikkaa tästä poikki. Tästä leikkaa poikki ja juottaa tähän toisenlainen tämä tämmönen niinku mikä sanottuna juttu, niin katsotaan tätä. Kun on nyt tämmönen ja tällainen, niin tätä mä yritin tätä moholoa pistää tähän kiinni, et mä olisin saanut tuohon jatkiksen tonne seinään, mutta mä painan niin paljon kuin käsistä lähtee, mä en vitti enempää painaa, ettei tää hajo. Niin tämä moholo ei tänne mene, ei tän kirveelläkään. Niin sitten mä testaan tällaisen nyt, ja tää on esimerkki. Tää on tämmönen testi. Onks tää ihan haista tämä jatkis? Vai mikä, onks tässä lapsi suojattu? Onks tää lapsi turvallinen? Että tähän ei aikuisetkaan saa laitettua näitä jatkiksia kiinni. Mikäs tässä mättää näin saatanasti, kun ei tähän saisi mitään muutakaan jatkista? Mikäs haista jatkis tää tällanen on? Menihän se sinne, kun se vaan pitää painaa niin saatanasti tonne, että se menee. Joku tässä mättää tässä laturissa. Se meni sinne, joo. Katsotaan nyt sitten, saaks mä sitten, kun mä rikon noi, että tää on lapsiturvallinen. Se on ihan, ei se oo, se on haista toi lapsiturvallisuus. Mä en yhtään dikkaa sellaisista, että pitää olla lapsiturvallinen jatkojohto. En mä tarvii sellaista, että se on lapsiturvallinen jatkis. Kun ei täällä käy sellaisia lapsia, joka sellaisia pikkulapsia, jotka painelis sormi, laittais mitään tonne tunkis. Niin ei täällä käy sellaisia. Joo, ei tää vaan mene tänne. Ei tää oo suotu tänne. Tää ei vaan kertakaikkiaan tänne mene. Ei sitten kirveelläkään. Joo, ei kannattais yrittää. Ihan perseestä. Sillä voi heittää vesilintua, ei siitä tee mitään tuolla jatkiksella. Kyllä se näin vaan on. Venatkaa hetki, mun täytyy niistää. Mun alkaa nenävalskaa siihen malliin, että on pakko niistää. Tai mä haen sitä paperia, että mä voin niistää. Mun rupee valskaa nenävalskaa siihen malliin, että on pakko niistää nyt. Kun nenä valskaa, niin pakko niistää. Muuten ei tule mitään, olisi voinut ton kahvinkin ottaa samalla. Mutta joo. Semmosta, ja sitten mä käytin näitä laturissa. Mä oon käyttänyt näitä laturissa. Mä sain näihin virtaa, näihin Corsairin kuulokkeisiin mä sain ääntä. Mutta ainoa mikä näissä oli, niin se ääni tuli vasemmalta kuulokkeesta. Mun täytyy testailla, että miksi näistä ei kuulu kunnolla ääni molemmista kaiuttimista, vaan miksi ääni tulee vain vasemmalta puolelta. Mutta joo, nyt mä pistän pillit pussiin ja lähden testailen samalla näitä Corsairin kuulokkeita. Miksi ääni ei kuulu näistä kunnolla? Joo, kun nämä on näin hyväkuntoiset muuten. Kiitos vaan lahjoittajana, nämä on hyväkuntoiset muuten, mutta ääni ei näistä kuulu kunnolla. Ja en tiedä, onko nämä ladattu edes kunnolla nämä kuulokkeet. Nämä on ollut laturissa jonkun aikaa. Mutta joo, nyt kuulokkeita testataan ja katsellaan, miten tämä päivä tästä etenee tämä. Helatorstai, mukavaa vapaapäivää niille, jolla on. Hyvää vapaapäivää niille, jolla on. Ja hyvää niin kuin työpäivää niille, jolla ei ole vapaata.
Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.